Kuitalo, Järven kuljettaja ja kolmos paikkaa. Siitä käydään, se käydään nyt kovaa taistelua. Siltala oli hetken kolmantena, mutta nyt on Siltala pienissä ongelmissa. Sieltä kuitenkin Ankka virvattaa sieltä Isopankkaa ja Penkkaan välillä. Ja sitten on siirrytty Siltalalla todella. Paikalla. Se on Söderkultala. Se on Söderkultala. Se tuntuu tekemään ajoa. Se on kyllä epätoivottavasti.